Moi, mä oon Elina. Tää on niin outoa, kun Sofi ei ole nyt tässä. Mut se on tehnyt oma video, niin nyt mäkin teen oma video. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Elina. Ja nyt Sofi on siis orkesterissa. Ja kun tosi moni on pyytänyt, että voiks tehdä videon, että missä mä soitan pianoa, niin tää video on sitä, että mä pelkästään soitan pianoa. Ja nyt mä soitan ekaa kertaa ilman nuotteja semmosen jats-kappaleen. Ja katsotaan, mitä tästä tulee. Siis koska mä oon soittanut ennen vaan klassista, niin nyt tää on mun eka kerta, kun mä soitan jatsia. Ja se on tosi kiva, mutta nyt mennään videoon. Ja nyt Elina, soita ihan alusta. Pieni, soitan takaisin 5 minuuttia kuluttua. Videon. Ja tää oli oikeesti tosi kiva näyttää teille, että minkälaista oli mun pianotunnilla. Ja käykää kommentoimassa vaikka Instaan, että soitatteko te jotain soitinta ja mikä on teidän lempisoitin. Ja kiitti tosi paljon, kun te kerrotte kaikille teidän kavereille tilaa meidän kanavan. Yritetään nyt saada 100 000 tilaa ja ei yritä, vaan saadaan 100 000 tilaa. Ja mut kiitti, kun katsoitte tämän videon. Ja peukuttakaa tää video, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa meidän kanava, jos teillä on tilanne, ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Ai niin, ja seuratkaa meitä Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!